Koston halu on ihmisluonnon ominaisuus, josta pidän. Me tulemme kostamaan sinulle ja läheisillesi. Niin kuin poloiselle tädillesi ja Mary Jane Watsonille. Tiedämme heistäkin kaiken. Jätä heidät rauhaan! Ei voi olla totta! Kaksi! Hänen verkkonsa on vahvempaa! Liian vahvaa! Kas! Soma yleisö! Sopiva hetki suureen paljastukseen! Ei! Katsokaa! Naamari! Katsokaa! Tuo naamari! Vihdoinkin saan tietää, kuka se limanuljaska on! Anna tänne! Äkkiä! Miten tällä vehkeen saa kohdistettua? Pysy nyt paikoillasi, että saan sinut kuvaan! Valmiina lähikuvaan, Parker! Kunhan maailma saa tietää, kuka olet, olet mennyttä! Ajattele kaikkia heitä, jotka joudut jättämään, kuten Mary Jane! Hänestä tulee niin yksinäinen. Ehkä me pidämme hänelle seuraa. Miltä se kuulostaa, Harris? Jos teet hänelle jotain. Pysy nyt paikoillasi. Pahus, älä liiku. Moi meitä, melkein pudotimme sinut. Tämä saa kelvata, kunnes saan haettua varanaamion.